Tämä on tarina siitä, kuinka Tyrdex ja hänen opetuslapsensa Achoo matkustivat kaukaiselta Galata 1 planeetalta maa-ilmaan. Heidän tarkoituksenaan oli alistaa maa-ilman asukkaat Tyrdexlälle. Tartuttaen heihin Achoo sairaan. Heidän tehtävänsä ei kuitenkaan tainnut ihan mutkittaa mennä. Tyrdex! Nyt menemme valloittamaan maapallon. Tarkemmin ottaen Tampereen. Tyrdex! Miksi menemme maa-ilmaan? Miksemme jää tänne Galata planeetalle? Koska meillä on tehtävä. Tyrdex! Mikä on meidän tehtävä? Me haluamme saada ihmiset meidän valtaamme. Tyrdex! Ne kuulostaa erittäin hienolta! Atsiu! Tyrdex! Maa kutsuu. Anna mappia. Ensi kertaa he saapuivat maa-ilman kamaralle. Hieman epäilevinä he lähtivät tutkimaan ympäristöä. Tyrdex! Olemme saapuneet maa-ilmaan. Onko tämä maa-ilma? On! Tyrdex! Olen järjestänyt meille kulkuneuvon. Hyvä, Atsiu! Tyrdex! Hyvin toimittu. Atsiu! Tyrdex! Tyrdex! Atsiu! Tyrdex! Tyrdex! Mitä meidän pitäisi mennä? Käy oikealle! Tämä on hyvin jännä paikka. Aivan erilainen kuin meidän Galata-planeetta. Galata, hieno paikka. Niin on. Tyrdex! Mitä? Atsiu! Tyrdex! Mitä nämä valtavat? En minä tiedä. Ne ovat hyvin kirkkaita. Kirkkaampia kuin Galatassa. Niin. Kulkuneuvo allaan he ajelivat ympäri Tamperetta, katsellen ja ihmetellen tuota ihmeellistä